Tervetuloa taas seikkailuun mukaan. Aloitamme seikkailun sille, että katsomme viesti, mitä saimme. Mitäs täällä on? Joo. Okei, pitää mennä jonnekin tuonne. Joo, Florenssi. All righty then. Ei haskata aikaa, paitsi käydään lihafarmilla, joo. Mennään sinne, joo. Kyllä. Taas viestiä. Mitä te pommittelette minun uutta saakeli roskapostilla? Oi Akio, totta kai sinä saat. Tarvitsette apua. Ei hätää, minä tulen. Ei hätää, Akio. Ei hätää, minä tulen. Minä olen jo hyvin tuttu näin. Nämä turnausjutut ovat todella tuttu asia minulle. Minä tiedän, kuinka ne voidaan hävitä. Kyllä. Sä oot idiootti. Turpa kiinni, saakeli vieköön. Nainen tarvitsee apuamme. Meidän täytyy mennä auttamaan häntä. Se on kuule pikkutyttö. Miten niin? Miten niin pikkutyttö? Eikä ole. Hän on jo iso mies. Iso mies. Missä se on? Oletteko nähneet häntä? Akiho! Akiho, missä te olette? Akiho! Akiho! Akiho, oletteko nähneet Akiho? Akiho! Akiho, missä sinä olet? Akiho! Onko kukaan nähnyt Akihoa? Oletko nähnyt Akihoa? Oletteko te nähneet Akihoa? Ei kiitos. Akiho, missä sinä olet? Akiho, ymmärsinkö minä jotain väärin? Moi, ootko nähnyt Akihoa? Akiho, missä sun piti nyt olla? 20. kerros. 20. kerros? 20. kerros? Näinkö mä oikein? Ihan oikeesti. Kerro mulle. All righty then. Moi. Mun pitäis päästä 20 kerrokseen. Ai, täällä on tälläisiäkin. No nämä minä voinkin. Let's battle. Pandanda. Onko tämä ok? Joo. Okei, okay. Terve minua. Sinä olet minun vastustajani tämän päivän harjoituksessa. Biomon. Oh yeah. Tapellaanko, hä? Tapellaan. Anna mennä. Täydellä voimalla. Paljonko täällä on näitä? Okei, okay, joo. Tälläkin on aina. Okei. Okay. Ilmeisesti näissä turnaustaistelussa on aina. Todella ei kyllä turnaus, mutta kuitenkin. Näissä on aina yksi ainut tällainen pieni rekoveraushomma ja yksi ainut pieni MP-homma, joo. Ainakin tässä alkuvaiheessa, joo. Veikkaan, että sitten kun mennään vaikeampia vastaan, niin siellä joskus, jos me päästään koskaan sinne, niin siellä on sitten vähän isommat tämmöiset. Ja niitäkin on varmaan vain yksi kappale. Se on itse asiassa aika reilua. Mutta ei se silti ole mua kohtaan reilua, koska mä oon niin surkea, joo. Minä voitin, olen paras! Minä hävisin! Valkoinen tie. Seuraa! Mä pysy merve! Lysylmysyl! Rsmrsrmrrr! Kurussima nagenta! Kurussima nagenta! Oh, kurussima, yeah! Yeah! Kurussima nagenta! Papellaanko? Kaapumaan! Ahaa! Sinä olet paha kesyttäjä, etkö olekin? Oikeuden nimissä minä rankaisen sinua. Ei minä ole paha. Olette käsittäneet väärin. Olen erittäin hyvä, joo. Olen todella hyvä. Saatan olla ihkeä, mutta en paha. Mm. Joo, minä hakkaan sinut, joo. Siinä sait! Jaha! Haluatko lisää turpaa? Shoshi. Siinä sait, saakeli. Haluatko vielä lisää turpaa? Haluatko? Joku miten. Joo. Tapas se. Joo.
おまっきり。ほどほどにね。ラルラルラル。だませだませ。ようよう振り向いてる。ブーン。な。Oh yeah! Oh yeah! Minä vain halusin olla sankari! Siitä sait idiotti. Kortteja! Kortteja! Ah, kortteja! Joo, korppuja. Haluat sä turpaa? Haluatko? Joo. No millaista turpaa sä haluat? Nimi on liukat! Anna mulle mitä vain. Kaikkia. Onko se ok? On se. Selvä homma. Homma homo. Grolmon! Aloitetaan. Hyvä on. Minä teen sen. Minä hakkaan sinut! Minä hakkaan sinut, saakeli! Hakkaan! Joo! Joo! No etkä hakkaa! Hakkaan minä! Ai saakeli, saakeli! Ota sen! Myrrä pieksut! Se on voimakas! Ota tuosta! Ai saakelin, saakelin, saakelin! Idiootti! Paskahousu! Hehe, puolustus päälle! Hyökkää! Puolustus päälle! Hyökkää! Persikka! Siitä sai! Saakeli, sehän tappaa sut! Oh shit! Ei, me hävitään tää No arvatkas mitä? Te juuri hävisitte. Persikka. Beginner's battle. Kilman. Hauska tämä ottaa sinut. No tämä saa ainakin voitot. Jos sä tän häviät, niin sitten mä sanon, että sä menetät sun lakkissa, akeli viekko. Mitä? Mä en lakata sun, hattakasa. Mitä helvettiä? Sinä olet minun hakka! Minä tykkään hakata uhumusla. Minä en ole ihminen! Älä! Näytätkö vähän uhumusolta? Olenko minä ihminen, joka on tulessa? Joo. Saakeli, minä murraan sinut! Murraan sinut! Et osu mun Etkö sinä voisi olla yhtä hyvä väistelemään iskuja vahvempia vastuksia vastaan, kun ei tommoset proke-iskut mitään haittaa? Minä pelkään pieniä miehiä! Kuolennot, etkö sinä vaan sopisaa palkalla sun? Minä en tykkää sellaisesta. Oh, se kuoli. Mä voitin, olen paras. Joo, tosi paras. Mä hävisin. No mennäänkö? Se on mun vastus siis. Taistellaan. Joo. Ollut sä turpas. Minun nimi on Homaa, minun pitää jo hakata sinut. Turpa kiinni. Miksi muka? Haista pyllyt. Full power, joo. Anna mennä. Ai saakeli. Moderate. Oi saakeli, etkö sä osu siihen. No en. Jos. Sen kaida. Siinä sait! Älä koske minuun! Minun ei saa koskea, minä olen... Olen tämän maailman jumala! Vai että sellaista peliä? Tuuletko, että tuo sopii? Ota tuosta. Lol. Hiljaa! Tuo on todella surkea kannustushuutoa. Oh yeah! Voi mä hävisin, mutta minä olen niin seuraavaa! Olettepa te komeana tänään, Bloomeramon. Joo, kiitoksia, joo. Ajattelin laittaa kravaatin tähän kaulaan, niin joo.
Kyllähän se pitää kravaatti olla. Kyllä, olette oikeassa. Joo. Kissa. Minulla on Tilmon. Tilmon on kissapukari. La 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 la. Haluutsä turpaas? Miau. Turpan tulee, että tukka lähtee. Turpan tulee, että tukka lähtee. Miau. Älä matki minua. Matki minua. Se on erittäin voimakas kissa. Hetetään sulla Small Recoveria. Siis sä oot voimakas kissa. Etkö olekin? Pidäpäs vähän distanssia siinä. No ei sitten, hyökkää. Kun sä et osaa pitää distanssia, mä käskyn sua... Ei jumalista, että sä oot surkea. Todella surkea tapaus. Tee mitä lystät. Tee mitä lystät, onko? Joo, kyllä se sopii. Mä en oikein tiedä mitä mä teen. Istuo. Hyvä on. Katsotaan miten tässä käy. Joo. Se on Bloomerang on susta vähän niinku kiinni. Sä oot aika surkea. Joo, minä aika surkea joo. En minä tiedä mitä mun pitäis tehdä. Yes. Trinical! Aista, se ei riittänyt. No niin joo, me hävitään. Joo. Joo, joo, just, joo, joo, just. Just, joo. Hienoa, kiitos. Joo, hienoa. Bloomerang, miten sä voit hävitä kaikille? Kerro mulle. Sä pärjät vaan rookeita vastaan. No, joo, joo. Saakelin saakeli! Bloomerang! Niin mitä? Miksi sinä et pärjää champion tason digimoneille? Kerro mulle. Voisinko mä jo mennä? No niin, se on rookien taso. Sillä sä pärjät. Hyvä on. Minä tein sen. Niin lujaa, että kuuluu. Minä aion hakata sinut. Turpa keili säiliin. Joo, etköhän sä tuolle pärjää, etkö pärjääkin? No totta kai! Minä pärjään tälle vain. Joo, varmasti. Niin varmaan joo. Tapas se! Tapan sen! Joos? Tapaste! Noin! Voitithan sinä joku taistelun. Hienoa. Joo. Beginner Collector. Päästäänkö me nyt seuraavalle? Eikö me nyt olla voitettu 5? Eikö ollakin? Ollaanko? Mennä pois vaan. No joo. Joo. Näköjään me ei päästä vieläkään. Me ei päästä vieläkään tällä mihinkään tällä hissillä, joten päätetäänpä tämä jakso sitten tähän, joo. Nähdään ensi jaksossa, vai nähdäänkö? Mihin sä meet, Bloomerang? Minä haluan mennä tällä hissillä pois! Ja? Aa! No, miten vain. Nähdään. Hyvästi. Hyvästi.